Tyttöystävä avaa tänään mulle 500,000 coinsin pakkauksen. Kattokaa, 500,000 coinsia, okei? Okay. Paina X-ää tosta noin. X-ää. Ja mä en halua katsoa tätä. Mikä maa se on? Ranska. Mikä se pelipaikka on? ST. Okei, okay. Paljon se kokonaisuus on? 89. Papin, okei, okay. Katsotaan mitä muut täällä on. Philips, Papin, Lewandowski! Let's go! Okei, okay, tää oli hyvä, let's go!